Jaa. Pöt, pöt. Ne repi ton koko irti, hommeli irti tosta narusta. Kun mä laitoin jämän tosta yrttijutusta, niin ne repii sen irti tosta narusta. Hatsi sillai joink. Onks ne jo syönyt ne ihme ruiskukkapötkylät? Tossa on vielä toinen. Ja. Toisen jämiä ne justiin syö, tai on sitä vielä tässä purkissa. Ilmeisesti hyvä. Miltä näyttää? Pötpötää kuollaan nälkää, pakko se on henkeästä pitimiksi jotain. Eipä vaan siltä näytä, että olisivat nälkään kuolemassa. Aha, Tesi vyönnytti tommosen kökkäneen siihen itselleen. Se on se, joka Hatsi veti irti. Hatsi, kun mä katson mulle kans. Millä saako Tesi mässä? Hatsi söi ja katsotaan naru, se on tosta päästä ihan kuolos. Kukkuu. Jaha, tappeluun mun jatkoon. Tää sitä niin vähän tapella. Tää on vielä joink.